tehnyt sitä oikein. Ikinä on väärä. Ikinä on vaan viisulointi. Siin on. No niin, näin. Sä muistaa, ettei... Ei se tuu mitään! Vittu, tässä tulee kuuma. Kyllä se kohta aukee. Ei saatana, tää on muuten kauheeta. Mä pelkään, et se korkki lennää sinun päin. Se on jo kieli valmiina. Pitää nuolla. Oletko valmis nuolemaan? Vittu voi olla näin vaikea saada yhtä viinipulloa. Auttaisko jos mie pitäisin kiinni? Ehkä. Mulla on kyllä ihan hikinen käsi. Yeah.